Ilma ammu Nordvestiä jotain tänne. Hei, joo, ampu. Ikla ja lähti lisää. Kaksi Iklaa. Joo, joo, nousi ylös vaan. Nousi ylös Nordvestiä. Silka ampuu kans sieltä jostakin. Missä on se on Sergei ja IT. Sergei näkyy, JV näkyy myös. Mitä vaan? Pemaria. Joku ilmoitti, että nelosakana olla Pemarista, mutta mä en... Kuulko ne Sergeistä vai Pemarista? On nyt tykki tulta. Tulee Pemari tulta jostain. Nordtiisti jostakin ampuu. Keulu suoraan Nordtiisti ja aja sinne päin. No, Nordtiisti aja sinne suoraan vaan nopeasti. Pitää saada se huomio meihin, se ei saa meihin yrkopahinkoa, vaikka se on puolitse. Toivotaan pelaa. Jos me piirtetään keula sitä päin, niin ei näe. Se on vahinko silläkään. Löyty! Eestä! Seis! Ei! Sulla on täällä! Ei huolella! Oo just! Ota eteenpäin! Eteenpäin! Ajatte kohti! Kaara itään! Kaara itään! Sillä voi olla sinkkoja! Kaksi pistöä pois pelistä. Okei, peruta pois. Ollaan avoimella sitten. On tuottu. Mitä vittu? No, peruta rännän myötä sitten. Kaksi osumaa se kesti toinen. Meni varmaan tornista läpi, että sujahti. Tee vaan olla ollut se ateliitti. Ylävi kulunut. Oho! Eikä mä ole tarpeeksi. Mä en pysty ohjaamaan. Eikä mulla tarpeeksi. Testataan ihan paljon. Joo, paukku nyt pitusti toi Pemari tossa. Mennään puuterissa. Alkoi, pitäis kyllä vaunulla olla vielä tässä altaista lahdesta. Pitäis. Tai viimeinen tieto ollut siitä. Puhuta edes. Selvä, koitetaan katsotaan. No aja eteenpäin vaan tätä pitkin. Pielu, ja tulee ristaa, niin ajetaan suoraan. Suoraan ristaista. Mitä jalka näkyy myös? Niitä tuli tätä. KK oli omia, niitä tuli tulitettiin Nordista, Nordistista. Ykkärys. Ei oo etsi täydellä. Voitas ajaa melkein suoraan pohjoiseen, päästään sille suolalammelle. Tuossa heti pohjois puolelle. Joo. Kääntetään. Ei joku on vaunu ampuu meidän Nordtiisti puolelta ilmeisesti. Joo, vielä se teivon. Seis, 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 seis. Ei, seis, tuu, seis. Tulta! Vittu, yli. Yli. Vittu, tämä heittää pas. Ei pysty, se kestää laata. Mutta jahataan sitä itäpuolelta. Minä itäpuolelta jahtaa, se peruuttaa. Mene pois, ei se tiedä meistä. Joo, joo, joo. Nordtiis, Nordtiis. Raivo, tarvitaan silmät. Löyty vaunu. C9 länteen Suolalammen rannan vieressä. C9 länteen, tässä on metsäalueella vai? Kyllä se Suolalammessa ihan vieressä oli. Perutti äsken itäänpäin, eli merta kohti. Me lähdetään jahtaamaan sitä, mutta on silmät. Torniosta Nordistiin, se on Suolalammen pohjoispuolella. Suolalammen pohjoispuolelle jossakin se vaunu. Näkyy! Seis! Puola! Seis! Seis! Peruuta! Peruuta! Aja Nordvesti! Aja Nordvesti! Tai vittu peruuta, peruuta, peruuta vaan. Seis! Seis! Vielä! En mä näe sitä! Peruuta! Seis. Peruuta! Mä nyt Nordvesti. No niin, seis! No niin, se on siinä, Anno! Seis! Meidän edes siinä, näkö? Osuma. Oi. Kiitos informaatiosta, vaunu hoidettu. Siitä jalkautta nyt ukot, jos teillä jotakin rakettia tai minikaniin, niin suolakkaa se. Mikä
ne kuumottelut. Mutta erikseen on siellä. Aa, kaksi jäällä kautta ja kuollut. Loistava kyllä. Voi vitsi, kompilipi. Mitä paskoja on armassa nää vaunut, kun ei pysähdy tommosia.